No niin, hyvää huomenta, hyvät datapolitiikan ystävät sekä täällä THL:ssä että erilaisten etäyhteyksien päässä. Meitä on tässä seminaarissa paljon enemmän kuin täällä salissa on väkeä, vaikka täälläkin melkein paikat alkaa olla täysin. Kiva, kun näin suuri kiinnostus on ollut tätä seminaaria kohtaan, ja mä olen katsonut sitä osanottajaluetteloa, että varsin monista eri toimijoista, yhteistyökumppaneista täällä on väkeä. Olen oikein tyytyväinen siihen. Datapolitiikka on yksi osa THL:n tärkeistä avauksista viimeisen parin vuoden aikana. Kun mä aloitin tässä työssä, niin mulle sekä omistajat että meidän tärkeät sidosryhmät sanoivat, että laitoksen pitää uudistua. On kolme asiaa, joita me on pidetty kahden vuoden aikana erittäin tärkeinä uudistuksen ajureina ja tärkeinä linjauksina. Ensimmäinen liittyy päätöksenteon tukeen. Meiltä selvästi odotetaan vahvempaa tukea päättäjille sekä valtakunnan tasolla että paikallistasolla ja aluetasolla. Meidän täytyy oppia kuuntelemaan paremmin meidän sidosryhmiä, kumppaneita, asiakkaita ja toteuttamaan paremmin sitä, mitä siellä odotetaan. Toinen tärkeä asia on siis päätöksenteon tuki, asiakkuus, ja kolmas on sitten tämä tietoaineistojen tehokkaampi käyttö, josta tänään puhutaan. Tässä kuvas on osa meidän uudesta strategiasta, joka vuoden 2014 mylläyksen jälkeen kirjattiin paperille. Siinä on kaksi näistä mun äsken esille ottamista asioista kirjattuna. Siinä puhutaan uudistumisesta kumppaneita ja asiakkaita varten, ja siinä puhutaan tästä tietoaineistojen tehokäytöstä. Me toivotaan ja me halutaan olla edelläkävijänä datan tuottamisessa, jakamisessa ja yhdistelyssä. Ja tänään mä käyn lyhyesti läpi, mitä tämä oikeasti meidän mielestä tarkoittaa. Tämä datapolitiikka, joka on otsikoitu tietoaineiston tehokäyttöön, on tehty viime vuoden aikana varsin isolla onnistuksella. Tarkoitan sikäli, että siinä oli mukana koko henkilöstö, siinä on ollut mukana johtoryhmä, laitoksen johto, ja erityisesti varsinaisen työn on tehnyt tietopalveluosasto ja tietovarantopalvelut yksikkö siellä. Mutta tämä on sitten käyty läpi laitoksen johdossa, laitoksen henkilöstön kanssa, ja me koitetaan saada tähän vahva sitoutuminen läpi laitoksen. Tämä datapolitiikan päälinjaukset on tällä slaidilla. Mä käyn ne lyhyesti läpi. Ensin me halutaan tietoaineistot näkyviksi. Meillähän on sormemme varsin laajassa määrässä ja osin mittavia tietoaineistoja, osin semmoisia, joita me on itse kerätty, joita me kerätään erilaisilla tutkimuksilla. Meillä on isoja rekisteriaineistoja useita. Meillä on yhteistyökumppaneita, joilla on paljon tiedonkeruuta, tietoaineistoja. Ja ensimmäinen asia, mitä me halutaan tässä, on saada ajantasaiset tietoaineistojen kuvailutiedot, muuttujatiedot, saatavuustiedot, jotka sitten auttaa aineistojen löydettävyyttä, hyödynnettävyyttä, keruuta ja laadun kehittämistä. Ensimmäinen toimenpide, mitä me aloitetaan, mitä me luvataan tehdä, liittyy tähän metatiedon kehittämiseen ja luomiseen.
Meidän tarkoitus on julkaista kuvailutiedot, muuttujatiedot ja saatavuustiedot jatkuvasti päivittymänä avoimena datana. Toinen lupaus tässä liittyy ajantasaisuuteen ja asiakaskohtaiseen raportointiin. Me pyritään arvioimaan jatkuvasti tietoaineistojen ajantasaisuutta ja relevanssia. Ja niin kuin hallitusohjelmassaan lupaa, niin myöskin me omalta osaltamme pyrimme siihen, että jos jokin tieto on jo kerätty, me hyödynnämme sitä, emmekä kerää tarpeettomasti päällekkäistä tietoa. Tämäkin näennäisestä yksinkertaisuudestaan huolimatta on varsin vaativa tavoite. Hyödynnämme myös rohkeasti uusia tiedonkeruun, analyysin ja asiakaskohtaisen raportoinnin menetelmiä. Kolmanneksi me puhutaan avoimesta datasta ja avoimesta julkaisemisesta. Avaamme dataa, tarjoamme aktiivisesti aineistojamme muiden käyttöön ja olemme aktiivisessa vuorovaikutuksessa datan käyttäjien ja kehittäjien kanssa. Omassa työssämme suosimme avointa julkaisemista aina kun se on mahdollista ja tarjoamme oman laitoksen tutkijoille ja muille asiantuntijoille tukea ja kannusteita tähän. Yleensä meidän datat ja tietoaineistot, niin kuin sanottu, pyritään saamaan avoimeen käyttöön ilmaiseksi vastikkeetta, mutta me varaudutaan ja kehitämme myös sitä, että jalostetuista, pitkälle jalostetuista tietotuotteista mietimme mahdollisen korvauksen perimistä. Tämäkin on uusi asia. Neljäntenä asiana tässä datapolitiikassa on tietoaineistojen saataville saanti. Erityisesti puhutaan salassa pidettävän ja muun käyttörajoitteisen tiedon osalta. Käyttörajoitteisten biopankki, väestötutkimus, rekisteri ja kyselyaineistojen saatavuutta edistetään laatimalla selkeät luovutusten ja omistajuuden säännöt ja kehitetään tehokkaita tukipalveluja. Pyritään edistämään yhden luukun palvelua käyttölukien ja lupien ja luovutusten kansallisiin tarpeisiin ja kehittämään läpinäkyviä käyttölupaprosesseja ja sujuvaa aineistojen yhdistelyä ja aineistojen jakamista. Viidenneksi tässä datapolitiikassa on käsitelty tiedonhallinnan elinkaaren sähköistämistä. Tässä me tarjotaan laitoksen henkilökunnalle opastusta ja neuvontaa koskien tietoaineistojen säilyttämistä, säilytysajan määrittelyä ja painotetaan laitoksen sisällä aineiston hallintasuunnitelman laatimista jo elinkaaren alussa ja sen tukemista. Kehitämme THL:n tarpeisiin turvallisen sähköisen tietoaineistojen säilytysympäristön ja sähköisen arkistoinnin ratkaisun. Nämä viisi asiaa on konkreettisia, näitä on työstetty, näitä on taottu yksityiskohtaisten jatkotoimenpiteiden osalta. Nämä on aikataulutettu seuraavien 5 vuoden ajalle. Laitos on tosissaan tällä tiellä. Viimeisenä osana tätä datapolitiikkaa luvataan, että me tehdään se yhdessä. Kun mä katsoin tätä slaidia, niin ensimmäiseksi tuli mieleen, että tarkoittaako tämä sitä, että me kolmestaan, Pekka, Risto ja minä, tehdään tämä yhdessä. Ei suinkaan. Se tarkoittaa sitä, että me kaikki THL:ssä ollaan tämän takana ja toivotaan, että myöskin te sidosryhmien yhteistyökumppaneiden edustajat tulette tähän mukaan. Kiitoksia. Toivotan oikein miellyttävää ja tuloksekasta seminaaripäivää.
Ja nyt päästään varsinaiseen asiaan. Ensin 4 tulevaisuuden näkökulmaa hyvinvointi- ja terveystiedon hyödyntämiseen. Ensimmäiseksi Markus Perola puhuu biopankkeista ja big datasta. Ole hyvä, Markus.